Moikki vaan. Alde Otto. Tee siitä nyt. Yes! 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 Kano, kano. Nopea, nopea, nopea! Miksi alaspäin ruvettiin pelaamaan? Ylöspäin sieltä! Hyi helvetti! Miksi tuossa alaspäin ruvettiin pelaamaan, kun oli vastahyökkä? Simolta lähteäkkä. Mikkeltä seinä välillä toi. Thank you.
Sakko! Tuota! Tarkasti! Ete! Hyvä Valtte! Kiinni! Kato! Kyllä se aika alkaa olleen. Että on ohi vielä punainen! Oi että! Hyvä Iiva!